olen Mitro Repo ja minut valittiin EU-parlamenttiin vuonna 2009 SDPn listoilta sitoutumattomana ehdokkaana. Parlamentissa edustan sosialistien ja demokraattien ryhmää, joka on yhtenäisin ja samalla toisiksi suurin ja vaikutusvaltaisin ryhmä parlamentissa. Haluan nimenomaan ajaa tavallisen kansan ja ihmisen asiaa niiden, joilla ei ole varaa ja mahdollisuutta hankkia lobbareita Brysselin käytäville. Kuluttajasuoja-asiat ovat minulle tärkeitä. Me olemme kaikki kuluttajia vauvasta vaariin. Ja lisäksi olen pitänyt esillä ihmisoikeusasioita aina uudestaan ja uudestaan eri tilanteissa. Olen aina halunnut parantaa maailmaa ja haluan sitä yhä koska olin toiminut pappina, puhujana, luennoitsijana, kouluttajana. Se tarjosi tietyn taustan yhteiskunnalliselle vaikuttamisella ja eräät ystäväni keksivät, että etkö lähde ehdokkaaksi ja lähdin ja loppu on sitten historiaa. Tässä seison ja teitä edustan. Saada olla ajan hermolla niin hyvässä kuin pahassa että on pakko ottaa kantaa, että on ilmaistava mielipiteensä. Ehdottomasti mahdollisuus, mahdollisuuksien rikkaus sanoisin minä. Jokaisella eurooppalaisella on mahdollisuudet vaikka mihinkä. Ei Euroopalla ole tulevaisuutta pienenä niemekkeenä ja muutamana parina saarina jäädä mököttämään yhteen nurkkaan. Eikä EUsta saa tehdä myöskään mitään mörköä, vaan EUn eteen on tehtävä työtä ja siihen on uskottava ja sen me voimme yhdessä. Yhdellä äänellä on merkitystä aina ja joka paikassa ja sitä on käytettävä. Tuo yksi ääni on mielipidekin. Se vaan pitää perustella. Sitten se pitää uskaltaa lausua. Ja sitten se pitää käydä pudottamassa vaaliurnaa. Sen tähden, koska juuri nuoret ovat ne, jotka Euroopan unionista ovat tähänkin asti eniten hyötyneet. Tulevaisuuden Euroopan unioni on nuorten unioni. Huomisen Eurooppa on nuorten Eurooppa. Ja juuri sen tähden huominen on otettava haltuun. Jos jättää äänestämättä, luovuttaa tämän oikeuden. Paremmasta huomisesta ja itsenäisyydestä ja rauhasta.